Moi, tässä on Rose LPS ja mä kuvaan tänään 5 tapaa luntata kokeessa. Eli tää on nyt siis se mun 10 tilaajan spesiaali. Ja mä en sen takia kuvaa sitä My Dayta, koska mä en oikein keksinyt, että mikä päivä mä voisin sen kuvata. Koska mulla ei ole nyt tässä mitään sellaista päivää, että mä tekisin jotain, mikä teitä kiinnostaa, vaan lähinnä vaan tällaisia päiviä, milloin mä oon vaan kotona ja tällain. Mutta pidemmittä puheitta mennään videoon. Hei, mitä sä teet? En mä mitään. Shh, kokeessa ei puhuta. Oho, mun kynä tippu. Missä se yhtälöjuttu nyt lukee? Mikäs tuo lappu on? Ei se oo mikään. Siis se on vaan joku. En mä tiedä. Ai niin, mullahan on se lunttilappu siellä vessassa. Hei Ope, voiks mä käydä vessassa? Yleensä kesken kokeen ei käydä vessassa. No ku hei pakko, mä kävin viimeksi aamulla. Nopeasti sitten. Mihinköhän mä jätin sen lunttilapun? Tässä se on. Hei Ope, voinko mä käydä juomassa? Mitä? Niin, että voinko mä käydä juomassa? Käy sitten. No, käytkö juomassa? Ei mulla olekaan enää jano. Miksi sulla on aurinkolasit? Siis vähän kirkkaat noi lamput. Näytäs vähän niitä laseja. Sun koe on sitten hylätty. Moi, eli kiva kun katsoitte videon. Ja mä tykkään itse tosi paljon kuvata tän tapaisia videoita. Eli pyytäkää lisää, jos haluatte, että mä teen tällaisia videoita lisää. Mutta se olisi nyt. Moikka! Missä se lunttilappu nyt? Ei sen pää nyt voi liikkua.